Kinokutkuttaja on meidän projektisivun nimi. Sillä on vuodesta 1985 ollut toimintaa, jonka vuoksi se on tällainen vähän retrohenkisen värin. Kokeillaan jo ensimmäisenä tätä sivustoa ilman, että on kirjouduttu sisään, eli ollaan vaan random-käyttäjänä. Täällä ensimmäisenä on ajankohtaisia elokuvia, eli se arpoo tähän 5 suosittua elokuvaa tällä hetkellä, ja ne vaihtuu aina kun päivittää sivu. Sitten seuraavana on Oletko tutustunut näihin, jossa esitellään 10 arvostetuinta elokuvaa satunnaisesti. Se arpoo sieltä IMDb:n suosittujen listalta niitä. Täällä näkyy elokuvan nimi, joka toimii linkkinä, samaten tuosta kuvasta pääsee klikkaamaan sinne vuosilukuun ja sitten nuo tähdet. Sitten täällä on viimeisimmät uutiset listautuu etusivulle. Tämä myös toimii linkkinä. Siellä on päivämäärät ja sitten infoa tästä meidän projektista. Sitten täällä on alafuutteri, jossa on tietoa meistä ja tämä footer pysyy aina täällä alhaalla, vaikka sivulla ei olisi mitään sisältöä, niin se asettuu tänne alas kuitenkin. Sitten meillä on infosivu, jossa on tietoa tästä meidän projektista ja vähän linkkejä GitHubiin. Sitten täällä on uutiset, että se listaa näitä Finkinon elokuvauutisia, että se ei listaa ollenkaan Finkinon mainosuutisia, pelkästään leffauutisia. Täällä on otsikot, päivämäärät ja sitten joko kuvasta tai tekstistä kun klikkaa, niin se heittää sitten tänne uuteen välilehteen tuon uutisen. Sitten meillä on elokuvat. Tänne ensimmäiseen näkymään tulee randomilla suosittuja elokuvia, listautuu, mutta niitä voi hakea myös filttereillä, että se mitä on tällä hetkellä teattereissa, mitkä on suosittuja, mitkä on arvostetuimpia. Täällä on tuttuja elokuvia, sitten mitä on tulossa olevia. Ja sitten voi lisäksi hakea ihan nimellä. Jos hakee vaikka nälkäpeli, niin sitten se listaa tänne nämä kaikki nälkäpelielokuvat. Mennäänpä katsomaan vaikka tuo. Niin täällä on kuva, otsikko, vuosiluku, minkä ikäisellä on koko 18 vai ei, kesto. Tämä tähtiluokitus on IMDb:n tähdet. Sitten täällä on genret, esittelyteksti, ohjaus, käsikirjoitus, näyttelijät hakee sieltä IMDb:n tietokannasta. Sitten täällä on lisätietoja traileri, kun tästä klikkaa, niin pääsee sitten tuonne IMDb:n sivulle. Se ohjaa sinne hakemaan lisätietoja ja sitten täällä on tämmöinen lisää suosikiksi nappi, mutta se ei nyt toimi, koska ei ole kirjauduttu sisään. Sitten täällä on arvosteluita. Tänne listautuu ensin muiden käyttäjien tekemiä arvosteluita. Ja sitten täällä voi arvostella, mutta tämäkään ei tee mitään, kun ei ole kirjauduttu, että se ohjaa tänne rekisteröitymään sitä koittaa. Sitten jos elokuvalla ei ole yhtään arvostelua, no hänellä nämä olikin, niin sitten siellä lukee, että ei yhtään arvostelua. No täällä ei ole. Siellä lukee, että ei ole yhtään olemassa. Sitten tämä yhteisö, niin tänne listautuu kaikki yhteisöt, mitkä on olemassa. Tähän oli tarkoitus tulla myös sen henkilön nimi, joka sen on luonut ja sitten montako jäsentä siellä, mutta ei ehditty tekemään. Näihin ei pääse sisälle mihinkään. Samaten sitten tuosta, jos yrittää lisätä uuden yhteisön, niin se ohjaa kirjautumaan sisään. Joten siitä puheen ollen tehdäänpä tänne uudet tunnukset. Noin, tehtiin uudet tunnukset. Sieltä tuo aukastaa, niin saa tuo nappi tuolta. Ja sitten tunnukset ja käydään sitä kirjautumassa. Noin. Palattiin takaisin etusivulle
Ja sitten täällä on meidän hallintapaneeli, josta me päästään katsomaan sitä meidän omaa tiliä. Koska tämä on ihan uusi käyttäjä, niin täällä ei juuri hirveästi ole, että täällä on toivotetaan tervetulleeksi, on tämmöinen hauska kuva. Sitten on käyttäjänimi, sähköposti ja tuosta pystyy kirjautumaan ulos. Tähän pitäisi listautua yhteisöt, joihin kuuluu, mutta sitä ei ehditty tekemään. Sitten tänne listautuu arviot ja omat suosikkielokuvat. Mutta koska tämä on ihan uusi, niin ei sellaisia vielä ole. Ja tästä pystyy poistamaan sen käyttäjätunnuksen. Niin mennäänpä sitten tekemään jollekin arvio. Vaikka tänne nälkäpelille taas. Tänne. Niin arvostellaan, annetaan sille täys 10. Ja sitten lisätään se suosikiksi. Nyt kun me päivitetään sivu, niin se näkyy, että se on tuonne lisätty. Sitten jos me mennään takaisin omalle tilille, niin näkyy, että me on arvioitu nälkäpeli. Ja sitten se on myös lisätty meidän suosikkielokuvaksi, kun mä klikkasin sen buttonin siinä välissä. Ja nämä on molemmat linkkejä, että näistä pystyy palaamaan sitten tuonne elokuvan sivulle. Sitten mennään yhteisöön. Lisätään uusi yhteisö. Tämän niminen. Luodaan se. Sitten päivitetään sivu, niin se näkyy täällä. Tässä on yhteisön runko. Tämä jäi meillä kesken, että tähän pitäisi listautua uutisaiheet otsikolla ja linkillä, mutta sitä ei ehditty tekemään, jonka vuoksi tämä nappi ei täällä toimi. Ja sitten tähän pitäisi tulla ne uutisten määrä ja sitten montako jäsentä meillä on. Mutta niitä ei ehditty tekemään. Tässä on niin valmiiksi se olemassa, että kun olisi ollut aikaa enemmän. Sitten täällä on hallintapaneeli omistajalle, jossa ei ole yhtään avointa pyyntöä eikä myöskään hyväksyttyjä pyyntöjä. Tuosta voi palata takaisin. Tai sitten voidaan poistaa se yhteisö, koska tämä oli testi, niin poistetaan. Oletko varma? Ja se ei enemmä toimi. No se jää meillä kesken. Ei se haittaa. Sitten voitaisiin mennä takaisin tänne ja koska me tykätään nälkäpeleistä, niin voitaisiin laittaa sinne liittymispyyntö. Noin. Ja sitten kirjaudutaan ulos. Sitten kirjaudutaanpa semmoisella toisella valmiilla käyttäjällä, joka muistaakseni omistaa tämän nälkäpeliryhmän. Joo, sillä näkyy hallintapaneeli täällä. Niin täällä näkyy avoimet pyynnöt tuosta. Tähän pitäisi tulla näkyviin se käyttäjänimi, eikä pelkästään sitä ID-numeroa, mutta se oli vielä kesken siinä. Ja tuosta pystyy hyväksymään. Ja sitten se häviää sieltä listalta, kun päivittää sivu. Tähän oli myös tarkoitus tulla jäsenluettelo samaan tapaan, että siinä olisi sitten voin myös poistaa sen jäsenen, mutta ei ehditty tekemään sitä. Sitten tuonne takaisin ja olisiko täällä meillä jotakin? Täällä näkyy, hän on antanut paljon arvioita, mutta on vain yksi suosikkielokuva sitten siellä. Sitten käyttäjätunnuksen pysty poistamaan. Noin. Nyt se on poistettu se käyttäjätunnus sieltä. Ja sitten mennäänpä muuten vielä sillä parilla, mikä me luotiin. Ja katsotaan tämä koko höskä responsiivina versiona. Eli tämä on saatavilla tämmöisen tablettikokoon, jolloin siinä nämä pienenee tekstit ja lähinnä tuo logo pienenee, että se ei mene näiden linkkien päälle. Ja sitten on yleisempi, eli ihan mobiililaitteelle on sitten. Ja täällä on mobiililaitteelle nämä näkyy. Pienenee kuvat, tekstit pienenee kaikki.
Jos avataan vaikka tuosta, ei päteutettomasta kuin sinne tekstiin. Teetään tuo Krampus. Niin nämäkin asettuu tänne sievästi, ovat täysin lukukelpoisia ja niin poispäin. Pistetäänpä tuonne 5 tähteä, päivitetään, niin sitten ne näkyy tuolla. Yhteisöt, nämä asettuu tällä tavalla. Täällä nyt näkyy tämä, miten nämä olisi pitänyt näkyä sitten myös nämä uutiset siinä lisätyssä ryhmässä. Infot asettuu sievästi ja sitten tämä hallintapaneeli. Jos kirjataan ulos, niin nämäkin asettuu tänne hyvin. Ja kaikki toimii. Niin ja lisäksi piti sanoa tästä, että kun ollaan nyt palattu tällä ampparilla, joka silloin jätti sen liittymispyynnön tänne yhteisöön, tänne nälkäpelifaniyhteisöön. Hänhän nyt sitten pääsi tosiaan tänne sisälle liittymään niin kuin pitikin. Ja täällä sitten näkyisi tosiaan, kuinka nämä uutiset pitäisi listautua, mutta sitä ei ehditty tekemään. Ja sitten täällä on tämä, että kuinka se lisättäisi se uutinen, että se otsikon saisi määritellä ja linkin uutiseen. Samaten tuo eroa yhteisöstä nappi ei myöskään vielä toimi.